No niin, nyt tehdään Suzukin kylmästartti. Ja tässä on ollut semmoinen tausta, että tässä on ollut 2 viikkoa sellaista hellettä, ettei kukaan usko. Että voi olla vähän kuiva. Pannaan ryyppyä päälle. Ryyppisestähän tuo näkyy lähtenä. Tää on nyt laiturissa, mutta periaatteessa tää pitäisi. No niin, nyt on sun okka laituri. Ryyppinen pois päältä, mitä se sanoo. Tää on aika hauskaa sikäli, että ei pidä mykkästään minkäänlaista äätä, kun tää käy. Et siinä suhteessa näytin kehittymme, että tää vettä. Jaksapa tuo käy ilman ryhtyä. Leppeissä kesäillassa 25 astetta lämmintä ja vesi 21. Mietin tuon tommosen oma patentti, kun tuo jäi käteen tuossa sammutus, niin mietin tuommoisen.